No niin, tulkaas, kerääntykääs tänne mopedin ympärille. Tärkeää tietää, että miten tämä laite toimii ja miten siihen voidaan sitten omalla toiminnalla vaikuttaa. Nimittäin moottoripyörä on todella fiksu laite. Ei pystyneet pysymään peräkkäin kuitenkaan. Niin, helposti ajautuu lähelle juuri sen takia, että kyttää vaikka sitä ohitusta. Pojat tulee tuolta nyt rinnakkain 3 rinnan. Toni jarruttaa pelkällä takajarrulla, Pönttö jarruttaa pelkällä etujarrulla ja sitten Juho jarruttaa molemmilla. Tonne asti menee pelkällä takajarrulla. Vastaohjaus on ehdottomasti paras ja tehokkain tapa ohjata moottoripyörää joka tilanteessa. Ruvetaan harjoittelemaan seuraavaksi tässä. Nopeuteen liittyen, pyörähallintaan liittyen. Oman nopeuden arviointi huonommalle, jos ei sen mittaisuus lähestyy vaikka 15. Siinä on suurempi todennäköisyys, että sinussa ei tapahdu liikettä sen autoilla silmän näkövinkkelistä taustaa.